tuli tossa testailtu aika paljon erilaisia autoja. Sitten löytyi tää. Tää tuntuu kyllä omalta ja no, nyt tää on. Heippa kaikki ja tervetuloa uuden ja erittäin monipuolisen videon pariin. Meitsi on Tuure Boelius. Tänään mä aion esitellä teille ensimmäistä kertaa mun oikeesti ikioman auton. Kertoo teille storytimein, mikä mulle kävi ei mun oman auton kanssa bensiksellä. Ja sit mä aion fiilistellä, maistaa ja kertoo teille, että mitä mieltä mä oon Hartwallin ja Fazerin yhteisestä SMX-limusta. Tää video on myös, ja nyt tulee se vaikea sana, minkä kanssa mä aina takkuilen, toteutettu yhteistyössä Hartwallin kanssa. Kaikki tietää Hartwallin, kaikki tietää myös varmaan Fazerin. Kaksi ihan klassikkobrändiä. Mut tietääks kukaan mitä tapahtuu, kun Fazer antaa SMX-karkkipussin ja Hartwall tekee siitä SMX-limun. Tän karkkipussin maut on varmaan aika monelle tuttuja. Mun henkilökohtainen lemppari on tää salmiakki. Myös tää vihreä, mikä se oli päärynä, on tosi hyvä. Kyllä ne makuja on kuitenkin... Pitäisikö mun syödä ehkä tää suu tyhjäks jota? No et makuja on jotenkin niin paljon, että mun on vaikea saada mun mielikuvitus laukkaamaan niin kovaa, että mä jotenkin saisin päähän, että miltä toi voisi maistua vielä, kun siihen lisätään niinku neste- ja hiilihapot. Mä veikkaan, että se on tosi hyvää, koska noi karkit on ollut pienestä asti yksi ihan mun lemppareista. Mä oon vähän semmonen limsakriitikko, mä en todellakaan tykkää kaikista limuista. En jos siinä on liikaa hiilihappoja, en jos siinä on liian vähän ja se suhahtaa silleen. Tätä limu on saatavina kahdessa eri koossa. On tää 1,5 litran pullo ja sit on 1,5 litran pullo, jos ei se jano meinaa loppuun millään. Näitä molempia saa, hyvä muuten kun mä hölskyttelen näitä, saa päivittäistavara kaupoista ympäri maan. Joten myös sulla on mahdollisuus nyt käydä hommaamassa itsellesi tällainen maistaa ja kertoa tuolla kommenteissa, että mitä mieltä sä oot. Tehdäänkö silleen, että nähdään autolla NYT nyt? Siis, oh. Täällä on tätä limsaa ihan sikana. Siis mun alkuperäinen suunnitelma oli se, että mä maistaisin tätä tässä autossa, mutta mä keksin itse asiassa paremman idean. Nimittäin mulla on yksi semmonen mesta, mihin mun on mahdollisuus nyt mennä ja maistaa siellä ekaa kertaa ikinä mitään. Koska mä maistan myös ekaa kertaa tätä samalla, niin mä ajattelin, että mä voin niinku yhdistää nää kaksi asiaa. Ainoa määrä juttu tässä on se, että mä en voi kyllä vielä kertoa, mikä se paikka on. Mä tiedän, että tää on ärsyttävää. Mutta mä teen näin silti. Mä olen valmis maistamaan tätä limppaa, limu, limonaadi. Miksi te muuten sanotte niinku limpparia tai limua? Tai niin, miksi te sanotte sitä? Kerro kommenteissa. Aika hyvä. Tää on hyvää. Ja tää maistuu ihan niiltä karkeilta. Mä en ehkä osaa päättää, että maistuuko tässä enemmän niinku se salmiakki vai ne hedelmäkarkit. Mä kelasin, että mä voisin maistaa tätä myös viivillä ja kysyä, että mitä se on mieltä. Jos sä oot muuten maistanut tätä limsaa tai aiot maistaa, niin kerro tuolla kommenteissa sitten, että mikä oli tai on sun mielipide siitä. Mä oikeasti kiinnostaa. Meitsin piti tulla tankkaa tää auto ja mä kelasin, että mä voisin nyt tälleen autoaiheisenkin videon parissa kertoo tällaisen teidän mielestä varmaan hauskan, mun mielestä ei niin hauskan storytimein liittyen tankkaamiseen. Niin kuin te tiedätte, mä sain kortin joskus toukokuun lopulla vai kesäkuun alussa. No en muista. Tulin siis huoltoasemalle ja ajoin väärinpäin sen auton, niin kuin, tai silleen, että se mittari oli niin kuin väärällä. Miten helkkarista menee tänne? Sitten siinä oli jotain bensalenkkariteinä. Mä saan nyt sanoa tällä, koska ne oli ilkeitä mua kohtaan. Ja sit ne jotain naureskeli ja huuteli mulle ja oli silleen, että eikö se Tuure osaa tankkaa? Ja no se tilanne oli mulle vähän silleen niinku epämiellyttävä. Mulla iski siinä tilanteessa sitten pieni tämmönen niinku pakokauhu. Tai mä halusin siinä niinku silleen mahdollisimman nopeasti pois. Mä ajoin sen auton sitten siihen uudestaan, aloin tankkaamaan. Mullahan oli siis mopoauto pitkään ja se kulki dieselillä. Voitte varmaan arvata, mitä tapahtui. Mä tankkasin siihen bensa-autoon dieseliä. Se bensapistooli, se ei edes oikeastaan niinku mahtunut sinne. Mä valitsin, että miksei tää mee? No, valutetaan tätä sitten tälleen niinku, vähän niinku ulkona siitä tankista. No, mä olin onnellisesti, siinä kohtaa onnellisesti saanut tankattua. Kurvasin pois paikalta, lähdin siis ajamaan ja ajoin varmaan joku 3 kilsaa. Ei mitään ongelmaa. Sitten se auto alkoi nykimään. Mä olin vaan, mitä täällä tapahtuu? No, sit mä soitin seuraavaksi tälle firmalle, jonka kautta mulla oli tää auto. Se oli niinku semmonen kuukausimaksusopimusasia. Mä olisin, että hei, et mitähän tässä autossa mahtaa olla vikana, että tää nyt ei toimi. Hinausalta tulee paikalle. Ja sit mä jossain vaiheessa muistan ja tajuan, olisiko isä jotenkin kysynyt mut tämmösen niinku auttavan kysymyksen, että mitä sä tankkasit siihen? No, mä sit tajusin, että
taisi mennä vanhasta tottumuksesta dieseliä. Ne oli sitten niitä kuuluisia oppirahoja. Voin sanoa, että ei ollut ihan ilmanen keissi sitten se. Avaimet mulla on hukassa usein, mutta mähän oon myös hukannut mun auton. Siis silleen, että se oli päivän hukas. Mulla ei mitään haju, missä se oli. Okei, jengille, joka on tsekannut sen Ferrarin esittelyvideon, tää on tuttu meistä. Mä nimittäin esittelin sen myös täällä. Mutta tällä kertaa mä esittelen mun ihka oman kullan. Tää on mun eka oma auto ikinä. Tää on Audi TT RS musta. Nelipaikkainen, kaksiovinen. Tää on ihan kiva. Lähdetään vähän tsekkaa, miltä tää näyttää. Kuten mä sanoin, tässä on kaksi ovea, mutta neljä paikkaa. Mä hyödynnän takatilaa niin, että mä laitan nää molemmat penkit alas. Tänne mahtuu sit vaikka mitä. Musta tää auto on aika päheen näköinen tolleen. Kun ton takaluukun avaa. Semisporttinen. Ja totta kai, spoileri. Avataan nyt tää konepeltikin, vaikka mä oikeesti tästä silleen mitään ymmärrä. Tässä on iso kone. Onks 360 heppaa, jos en ihan väärin muista. Ja osti joku 3-litranen. Ei täällä ainakaan silleen niinku jalkoihin jää. Mä digaan ihan sikan siitä, miltä Audi näyttää sisältäpäin. Tosi sporttiset penkit. Aamuisin varsinkin, jos on ollut kylmä yö, pitää pitää ihan sairaan kivan äänen. Mut nyt kun mä oon ajanut tällä, niin... No, kuuluiset silti. Mä oon iloinen, kun mä löysin täällä tällaisen. Tää rattiin pystyy säätelemään tosi paljon tiettyä. Sporttivaihteet löytyy. Mä digaan myös ihan sikana siitä, että miltä auto näyttää sisältä, kun katsoo ton taaksepäin. Kun tsekkaa kuolleet kulmat yömmäs, niin toi on kiva, kun toi on tolleen iso. No joo, tuolla just radio, pystyy mediaa yhdistämään. Puhelu pystyy vastaanottaa, navigaattori. Mä oon ostanut autoa itselleni mun lapsuuden lempilevy. Tässä on nyt esimerkiksi vähän Britneyä. Ja siis musta on ihan sairaan makea, kun tän manga avaa. Yes! Pistetään tää Britney Blackout sisään ja testataan vähän, että mites tää soi. Kyllä täällä kehtaa ajella! Tää on myös ihan super pieni, mikä on mahtava juttu, koska ollaan Helsingissä. Täällä joutuu tekemään aika paljon taskuparkkeja, missä on muuten ihan super hyvä. By the way. Nyt ollaan jännän äärellä. Mä oon nimittäin hakenut Viivin koulusta. Hän on ahkera opiskelija. Viime videollakin sä olit niin, opiskelemassa. No mä oon opiskelija. Kyllä. Sä pääsit maistamaan nyt jotain. Sä tiedät SMX-karkit. Joo. Tiesitkö sä, että Hartwall ja Fazer on nyt luonut tämmösen Hartwall Limonadi SMX? Oho! Sä et maistanut? En oo. Nyt maistetaan. En tainnut ymmärtää. Siri, ei sun tarvitse. Sun ei tarvitse. Jutuista ei kyllä ota selvää. Mä veikkaan, että mä jotenkin pidän tästä. Oikeesti? Joo, koska tää näyttää uuden väriseltä ja nää... Niin. Mä en oo noiden karkkien fani. Hapot ainakin löytyy ja no on kohdillaan. Yllättävän hyvää. Siis oikeesti hyvää. Mä maistan uudestaan. Mä voisin juoda ton. Voisin oikeesti juoda. Tää on oikeesti. Mä sanoin, että tää on hyvää. Ennakkoluulot kumottu. Joo, sori niistä, mut siis joo. Muistatteko, kun sanoin, että mä oon ihan sairaan hyvä tekee taskuparkin? Mä näytän nyt. Ensin näin. Sit katsotaan, kun sä näet. Riippuu vähän välin koosta. Oh! Sit kun sä näet takana olevan auton molemmat peilit, niin suoristat. Rullaat näin. Näin. Tää on nyt se verran hassa väli, että otetaan vähän eteenpäin. Ja sit taaksepäin. Näin. Tadaa! Ja me ollaan täydellisessä taskuparkissa. Just mahtuu kenkäväliin tää takana oleva auto. Se on jättänyt mun mielestä aika paljon tilaa. Kyllä toi on parempi. Kotona ollaan. Mulla on tää kaikki videokuvauskamat aamulta edelleen paikallaan ja mä kelasin, että mä nyt kohta istuudun tähän mun valkoiseen paratiisiin ja kuvaan seuraavaa videoa jo tänään. Kiitos ihan sikana, että sä katsoit tämän videon. Kerro mulle tuolla kommenteissa, jos sä oot maistanut tai sit kun sä aiot maistaa. Jos aiot maistaa, mä ainakin suosittelen maistamaan tuota SMX Limsaa. Kerro kommenteissa, mitä mieltä olit. Paina peukkuu ylös, laita mun kanava tilaukseen ja kerro vaikka myös, että mikä oli sun mielestä tämän videon hauskin kohta. No joo, eikä tässä oikeastaan mitään muuta. Pidä hei ihana päivä loppuun asti, tai nuku hyvin, tai hyvää huomenta. En tiedä, koska katsot tätä videoa, mutta mä jään tänne duunaille juttuja. Nähdään!